Terve! Se olisi taas uusi jahtikausi starttailu. Nyt eletään elokuun 16. päivää. Eli kyyhkyautos oli tuossa muutama päivä sitten. Tuli käytty katsomassa vähän kyyhkyjä tuolla puilla pellolla ja tosi hyvin kyllä on lintuja nyt liikkunut. Et ihan satojen parvia on pyörinyt siellä ympäri peltoja. Ja sitten käytiin hanhia kuvastamassa tuossa ensimmäistä kertaa elämässä ja jätin sitten kamerat kotiin, kun ajattelin, että ei heitä kuitenkaan tule yhtään mitään niille kuville. Niin no, laitetaan kuva tuohon yläpuolelle. Niin sieltähän tulikin 2 kanukkia ja 4 merihanhea saaliiksi sitten ja pitää vissiin ottaa nuo kamerat mukaan ensi kerralla. Nyt ollaan lähdössä tosissaan taas kyyhkyhommiin. Mulla lähtee työkaveri Arto vieraaksi ja sille tulee vajaa 3-vuotias englannin sprinkku Huuko. Ja Huukolla olisi tarkoitus saada sitten hyviä noutoja ja tilanteita tänään aikaiseksi. Arto on kohta tuossa pihassa, niin pistetään kamera kiinni ja siirrytään sinne pellulle. Takaviisto, tuonne missä Jänön talo ja tuonne saarekin, sitä kohti ei saa ampua. Siellä on kaksi taloa niin ja piharakennuksia, niin siellä muuten pellit kolissa. Niin, mutta kaikkialle muualle voi paitsi tuonne takaviiston saareketta kohti. Ja vähän välttää tuota taloa. Huuko! Tippu! Tänne näin! Tähän sivulle! Tää tulee kuville. Ihan suoraan. Ihan suoraan. Vähän ammulia etten oo pari paukkua. Nää tulee kuville. Korkealla on vielä. Ai miten hieno! Hienosti, hyvä! Joo, se on tuossa mun selän takana tuossa rantapuskassa. Ai että, minkä löysit? Tuonne noiden kuvien tonne laittaa. Nyt menee oikein, nyt varmaan löytää. Siinähän se onkin. Hyvä, tuo tänne. Tuo tänne vaan. Tuo tänne vaan. Hei. Älä muljaa sitä nyt. Huuko. Hyvä. Tuo tänne vaan, hyvä poika. Ai että. Tänne. Loistavaa. Tänne. Tuo tänne vaan. Tänne. Tuo tänne vaan. Niin, tänne. Loppuva. Tänne vaan. Hyvä. Hyvinhän se onnistuu.
Aivan suoraan kopiksi. Tuo tänne vaan. Hyvä! Hyvä poika, tuo tänne vaan. Tuo vaan. Hyvä. Hienosti! Hyvä! Ai että! Tuo tänne näin. Ai että, miten hyvää! Hei, puhu tänne. Kato, pellossa. Ammu vaan pelto. Joo, mä otan tuon vasemman puolelle. Et kerennyt kuule. En kerran. Ota vaan alas sit. Nouda. Hyvä! Tuo tänne vaan. Loistavaa! Hyvä poika. Hyvä! Tuo tänne vaan. Oi. Ai että, miten hienosti! Loistava huuko! Tuo oli hyvä hakka. Oli. Kyllä. Ei kun vaan uutta hakemaan. Nyt. Huuka. Nouda. En näe vielä. Minun yläpuolella. No yksi tippuu ainakin siitä. Tulee ihan 5 metrissä. Vaan valmiina ampumaan. Tulee suoraan sinua kohti. Siinä tulee sinua kohti. Ei kun vaan alas. Ammu vaan. Mikäs sinä? Eikö toi lahtaa? Tuo tänne vaan. Eikö se ole paukkuu pesässä vai? Ei ollut. Tuo tänne. Hei, tuu tänne. Huuka. Älä murja. Oottele ja klik! Tuolla lentää helvetin matalla tuolla. Kääntyykö tänne? Nyt siitä tulee tuonne parvikin ihan. Tää tulee matala. Joo, tää tulee kuville. Ammu vaan siihen. Hyvä. Osu. Kyllä. Nouda. Nouda. Yes. Hyvä. Tuo tänne vaan. Hyvä poika. Tuo tänne. Hieno. Ai että. Tänne vaan. Oi, että tänne, tuo tänne, loppuun asti, tuo tänne. Tänne vaan, huuka, tänne. Tänne. Älä muija. Tänne vaan, tänne. Poika, no niin, hyvä. Kiitos. Hyvä. Hyvä. Et se suoraan on jo turpa täynnä. Tää tulee kuville. Se on lokki. Ei kun tää. Hyvä. Niin kuin nyt teki just syöttöhäiriö. Huuka. Sivulla. Ota. Nouda. Joo, mulla teki syöttöhäikät. Tuo tänne vaan. Hyvin saat ammuttu alas. Hyvä poika. Hyvä. Tää tulee kuville tää. Kato, joku lokki on tuolla. Niin lähti vähän paukutti joo. Oikealla tulee 2. Tuo tänne. Se tulee suoraan. Aivan suoraan. Tämä on välikästä.
Tähän meikin, että eihän karkkaa tuosta ennen. 17. Tää? 17. 17. 17? Joo. Onko? On. Paris tulee. Onpa paikalla. Ammuttais tääkin vielä alas. Joo, tulee kuville. Älä liiku. Ei, ne on ihan paikalla. Puotassa. Loppu siihen se. Eestä tulee kyyhkynen. Korkealla perkele. Niinhän tuo menee. Näki meidän. Siihen voit laittaa hukealla hommi. Vittu kun on. Ei vittu, ammui ohi. No ei, oli niin lähellä, että jotenkin ei. Jeesus, mikä pummi. Tää ehkä tulee. Paikallaan vain, tulee. Tää tulee syliin. Vittu on verkon takia. Se jäi siihen. Oikealla lentää yksi. Tää tulee kuville. Se on 2. Tää tulee kato ihan suoraan. Niin. Voit ampua. Kato minne asti tippu. Pistäis koira hakee tulee. Siinä. On täällä koiran alla vielä. Oikeeta tulee yksi. Ehkä tänne päin. Vittu, että pääsee tulee aina väliin varmaan. Kyllä. Tää on vittu pään päällä lensi. Niin tuo näköjään. Nyt tulee oikealta. Parvi. Parvi tulee. Juu. Eestä, yli, eestä tulee. Vittu aika näppärästi tulee ja tipuu. Eikö se ole vähän kaukana? Otat sen vasemman puoleen se? Joo. Vai kumpi sulla? Ota oikein. Oikein. Hän nyt. No niin, Sitten huuko hommi. Nouda. Näet se. Paikalla. Naama eessä. Tulee kuville, kato nyt 4. Ota vaan. Näytetään alas. NYT. Nyt. Ammuttiis mä samaa linjaa? Ei kun me ammuin ohi. Se ammut tuo alas. Tulee tuolta. Oi vitsi, tulee hyvin. Mä otan tästä vasemmalta, tässä toi tulee. Vasemmalla on mun. Joo, ota. Ota vaan. Aika ettetä tuli tookki. Ihan rukkasena. Tulee. Ulko. Tuolta katos tulee. Oh, poika. Tänne takaisin. Tänne. Tänne sivulle. Tänne. Tule. Läpä on innoissaan poikakin saa laittaa. Vasemmalta tulee joku partti. Kohta, pitän. Loppuu kuulat. Tai niinku siis loppuu vyöstä kuulat. Ottaa vähän tänne, kiertää noin. Katos kun siellä. Takka tulee oikealta. Suoraan kuville. Ai vittu, muuttuu samaa. Siellä on aika monta nyt Joo. tontissa. Pitääkö pian tauko, niin tää koiran päällä.
Eestä tulee lisää. Takanta. Eestä tulee. Tulevat kuville. Uva tänne. Et mene mihinkään. Maa. Nää pyöräyttää kuville. Sulla on töitä vaikka muille. Kohta tulee vasemmalta. Joo, nää tulee suoraan eestä. Niin tuleekin. Ei tässä oo mitään tolkkuu tässä. No niin, mutta mulla on pakkanen, että sehän tyhjä. Kaukana. Voi pitää lähteä hakemaan toi lintu tuolla. Ammuin sen tuohon. Nyt en kerkeä mukaan. Kerkeenpäs. No siinä. Tulee. Kyllä nää tulee joo. Ottaa ihan matala toinen kun lähdetään. Nää tulee kyllä nää 4 kuville. Taas tästä. Mukana. Se tippuu siihen ojaan. Taas se toi vasen, niin mä otan tän oikein. Vieläkö räppitkö? Nyt te just saa tonne taakse nää. Saitko sen alas? En saanut. Tulee kuville. Tässä tulee suoraan peltoon. Tuli kyllä nätisti. No se tuli ihan suoraan siihen syliin. Joo. Ihan vasta palloa. Ammu vaan. Tulee. Joo, kääntyy molemmat. Otat se ton. Otan tän oikein puolin. Ota vaan tänne päin vielä. Lähemmäs Tulee vielä. kolmas. No otellaan tää peltona. Ammu vaan. Ai kun pummasin ton toisen. Kummatkin. Voi perkeleen. Tää tulee kuville. Vähän sen näköistä on tuo meininki ainakin. Joo, tulee. Se voit ampua ensin. Tulee vähän alemmas. Ei kun vaan. Hop. Huupa. Nyt saman tien. Noure. Tonne. Sinne vaan, mene vaan. Hop. Nyt löytyy. Nyt tulee lisää. Vittu, kun tulee hyvin tuo koira, mutta tää on niin hyvä. Kyllä. Toimii joku junavessa. Hyvä. Kato kun tulee kyyhky. Ihan hulluna tota eestä. Tulee hyvä. Vittu, tää tippuu kaukaa taas. Tulee kuville. Hop, ammu vaan. Hetki. Ei vittu, mutta miksi lähti niskas? Niin, okkeli. Joo. Se on rennenolainen kaveri. On vähän niinku terävin kärki on kyllä hiottu kaverista pois. Se on hyvä, että se saatana nukahtaa toi nistualle. Kerran kaatu saatana siihen veteen. Ai jaa. Tällä oli kaatus tosta noin. On tietysti joku 3 tuntia saatana painettu menee sieltä taisli. Tää on vähän hyydy. Tää on ihan hyvää unilääkettä. Oo. Saattaa autossa kuulua jo korsaus. Ammu vaan. Tää Ai. komeesti. Pikku huilit välissä, niin taas jakso. Kiitti. Noin. Kiitos. Tää kun tässä. Hyvä. Tää tulee ihan suoraan kuville tää yksi. Eessä.
Ammu vaan. Ammu vaan, ammu vaan. No minä ammu sitten. Vittu keltanokka liikenteessä. Ja monta kertaa jo ootellut milloin se on laukassa. Ei se aina tuu siellä. Tulisi kyllä aika hyvin kopiksi. 2 tulee. 3. 3. Ollaan sitä asian paikalla. Se tulisi tuohon holluun. Ottaa vähän vittu korkeutta. Ja me tänäänkin tästä ammu. Ei, enpä ammukkaan. Ei maistu. Kaikki tulee. Ammu vaan aika. No nyt mä nyt osun niinku mihinkään. Saamme tuon 11 ammuttua. Tulevat kuville. Liitoa tuli. Joo. Yksi on päällä jo. Ei vittu ei. Nyt otetaan vähän. Otellaan ammu peltoa aika. Oikein mulle. No niin, vittu tuli. Ei saata kuin 1. 3 patia, vittu 1 niin. Kirkki. Meille voi mennä. Sen verran kauas laskettu toinen, että ei se ei jäänyt. Ei se mitään. Tulee kyykky. Kuville. Tää tulee kuville. Tää tippuu sulle suoraan nokan eteen. Ottaa sitä huuka. Ei mä en nyt jäädä millään tuo. Oho. Luppaili ainakin, että joku tulisi. Nää on lokkeena kaikki. Ei, kun nuo kyyhkyjä, ne on tuolla taaempana, mutta nää tässä lähellä on lokki. Tuonne kato ormia. Kato, tulee kyyhky. Ei kun varis. Sinne tippuu. Ota vaan. Istuu! Messi nyt paikka! Tänne! Tule tänne! Meidän vähän karata. Nouda! Joo. Oi vittu. Ota vähän. Tuopa paikka! Nyt on vähän härdelli. Paikka! Huuka, odota! Tulepa siellä! Ai jumala. Oi hienosti tulee! Hyvä poika. Niitä on niin komeasti kätkeä. Vittu kun jää sumppuun tuonne verkon sisään. Joo. Ai vittu. Oho. Mitä luulet? Olisiko siihen hyvä lopettaa? Ois. Kyllä tässä on ihan hyvä. Joo. Minä luulen kanssa, että ajetaan pillit pussiin. Meillä on täällä lintuja kyllä niin paljon, että Joo, nyt mennäs lähtee kamerat lentoon. joo. Tai ei meinannut, vaan lähti. Se oli vähän isännän vika sille, että lähti. No. Joo, varmaan ihan hyvä laittaa siihen lentäsen näitä vielä, mutta pistetään homma pakettiin.
Katsotaan onko. Lohistavaa. Joo, eikä siinä muuta kuin ruveta putsailemaan ja Joo. putsailemaan lähdetään kotia päin. Mennään tuohon ojan laittaan ja Joo. putsataan siinä.